No niin. Muistakaa turvallisuus. Ennen kaikkea. Meni... No. Nyt lähet! Nytkö niinku mennään? Nyt mennään. Eikö se pitänyt ajaa kovaa? Ei vittu voi ajaa tehoja enempää, kun hana on pohja. Mikä? Putki putoo. Se on lähtenyt tuolta kannakkeesta irti. Memmonen homma. Äänet parannu. Kyllähän tuota alkaa olemaan. Timille terveisiä. Lanaa perähtää pois Ei se paineta kyllä yleensä vauhtia. No tuohon niinku... Koita miltä se näyttäisi tänne. Niin totta. Sitten mennään. Seuraavaksi sinne Neuvosen Aleksi vähän ajaa. Se on DK. M10 on kyllä kokeilla tuota drifting taktiikkaa. M10 on kyllä asia. Tässä on aika paljon haukia. En mä silloin isompia kyllä saa. Ihan huono ajaa silleen. Katsotaan saako se mitään. On siellä hauki. Oli se hauki pulikka siellä. Mitä helkki? Ja pyörähti. Oho, kyllä musta tuntuu, että ei pysynyt tossa kurvia hallussa. Kyllä, eikö muutenkin venttiilivedykset ohjaarvoa, jotka oli siellä tässä. Taas. Voi vittu. Ei, se ei ole. Menee kesken rataa. Ei vittu ei saatana. On se mestari.
Ei vittu. Molemmin päissä joka yhden. Aleksi, oot sä ikinä pyörähtänyt? En mä oo pyörähtänyt. Eilen piti paremmin pyörätä. Niin se on varmaan kuin vettä jo tossa sen verran tossa. Pakki päällä. Mimmonen homma? Ihan hyvä homma. Hiikka ei vielä tullut tatseesta. Hiikka Markku alee. Hiikka pumppaa. Niin pumppaa. Toi on kyllä vähän hämmentävää, kun tuossa on tuo normialue on niinku toi kaikki muu paitsi toi punainen. Uskaltaako vetää, kun lämmöt on punaisella?